MyPlus-genetiikka kattaa koko laboratorioprosessin näytteen kirjaamisesta sinne lausumiseen asti niin, että ne kaikki tarvittavat tiedot on siinä samassa näkymässä helposti nähtävillä. MyPlus-genetiikka helpottaa laboratorion työntekijöitä sillä, että ne näkee kaiken tarvittavan tiedon helposti, ne pystyy suunnittelemaan töitä ja on vähemmän papereita, joita hukata matkan varrella. Käytettävyyttä on varmistettu ottamalla käyttäjät mukaan koko suunnitteluprosessin ajan ja niitä on testautettu, niitä suunnitelmia koko sen kehitysprosessin ajan. Potilasturvallisuus kulminoituu siihen, että ne laboranäytteet tulokset on valmiina oikein ja oikea-aikaisesti ja se nimenomaan kulminoituu siihen tiedon kulkuun sieltä hoitohenkilökunnalta labraan ja sitten taas vastaavasti labrasta sinne hoitohenkilökunnalle. Tarkemmat prioriteetit laboratorion työnkulkujen parantamiseksi on se, että voidaan suunnitella ja organisoida sitä työpäivää paremmin ja helpommin. Nykyiset kehittämisen pääpainopistealueet on noissa integroitavissa sukupuujärjestelmissä, NGS tuomisessa mukaan järjestelmään ja sitten erikoisalojen yhteistyö samassa järjestelmässä.